Oikein mukavaa perjantai-ehtoota. Tervetuloa Pirkan yöpyöräilyyn. Kello on 20.35. Sääennuste 25-23 astetta. 23 astetta tuossa lähdön jälkeen. No se on terve moro hei ja tervetuloa Tapio Tein kyytiin. Tänään ajetaan kesän hienoin pyöräilytapahtuma Pirkan yöpyöräily, varmasti tosi hienossa kesäsäässä. Otso on kanssa lähdössä mukaan ajamaan 134 kilometriä Näsijärven ympäri meikäläisen kanssa tänään. Pikkuhiljaa pyöräilijät löytää paikalle ja kohta tästä starttailla. Ei mutta tervetuloa kyytiin. Numerolappu tulee kiinnittää selkään ja pitää esillä koko pyöräilyn ajan. Viivakoodi sitten luetaan maalissa. Ja näin saat Pirkan kierroksen osatapahtuman suorituksen suoritettua. Terve. Tosin on myös poljettu aika siitä se lujasti. lähti eikä ihan heti loppua näy. Hyvältä näyttää sekä pyöräilijät että pyörät. Oikein hyvää Pirkan yöpyöräilyä. Leppoisaa turvallista matkaa. Mitä se oli kello, kun ne startattiin? 19 yli. No niin, 19 yli. Siitä se todella nyt lähti. Kyllä, eikä loppua näy. Eka 10 kilometriä aina eka 10 kilometriä. Tässä on tätä liikennettä. Eikä siihen 10 kohdalle johonkin lammin päähän päästään, niin sitä alkaa enempi semmoiset nautinnolliset taipaleet, vaikka kyllähän minä tuun koko yöstä koko rahaa edestä nauttimaan. Olen tätä ootellut ja nyt mennään, yes! Ja ennen Tampereen rantatunnelia sitten käännytään täältä jollekin paikalliselle kevyen liikenteen väylälle. Kohta kaiketi mennään taas Näsijärven varressa komiasti ilta-auringon loisteessa. Nice. Voikukkapellot on jo valakosena ja ilta-aurinko loistaa edelleen. Homma on jo niinkin pitkällä, että saavumme Kurun tielle ja muutaman 100 metrin perästä. Kohta 32 kilsaa ja vähän vajaa tunti 18. Ihan yhtä jaksosta liikettä alusta lähtien. Söin hyttysen, ainakin melkein. On aika reippaasti tuota isompaa rieskaa ja raskaita rattaita tuolta takapakasta käyttänyt. On saatu tämmöstä mukavaa haipakkata näihin alamäkiin. Ei oo, että tällä reitillä kyllä riittää siinä missä ylämäkiäkin. Kyllä se kuule tässä lähestyy saunan lämmittäjän perinnepysäkki. Jepulis. Kyllä me nyt taukoillaan. Mä tuossa mietin tätä kellon käyttöä sillä lailla, että mä en varmaan laita tätä edes tauoille, koska sitten kun mua alkaa
unettaan tässä tien päällä, niin taukojen yhteydessä mä en muista sitä pian enää laittaa takas pyörimään. Sepä. Koska mä tykkään tätä pitää koko ajan päällä sen takia, että se on se kokonaiskeskinopeus. Eli tavallaan nytkin se keskinopeutta mittaa parhaillaan. Hyvä vaan, kun ei tosiaan nyt just mitään muistikuvaa, että missä kohti mä länttäsin tämän päälle, kun se tosiaan sitten jonkun aikaa pyöri. Banaania ja Nickersia. Joo, pähkinääpä nyt ei tullut syötyäkään vielä, mutta Niitä on jäljellä. kaikkia. About puolimatkassa Muroleeseen. Ollaanko me niin lähellä jo Murolle? No siis nyt on 36,6, niin se on 38 jotain, että saman verran mitä me on nyt yhdellä polkaisella tultu, niin on sinne. Lähdetään ajaa, että... Viimeinen homma, mitä se jotenkin mieltää erilaisesti. Paljon kauan. Eikö jännää? Lähdetään ajaa tuohon suuntaan, mihin moottoripyöräkin meni. Seurataan sitten. Kello oli just äsken 23:05. 41 kilsaa kohta täynnä. Kokonaisaikaa toinen tunti 48. Kauniisti kesäilta hämärtyy. Ja kummasti sitä kyllä piristi, kun vaihto näin hämärän hiljaa laskeutuessa kirkkaat lasit aurinkolasien tilalle. Ylämäki-kontenttia, ylämäki-kontenttia. Suunnilleen 3 € suojalasit. Ei ollut kalliit. Sama homma minulla. Mulla on isommat. Ei haittaa. Mulla on isommat vaihteet. Mutta sulla on enemmän. Pääsee nopeasti. Joo. Ei loppunut mäki vielä tähän. Vieläkin jatkuu. Käykö tuossa paloaseman pihalla? Käydään. Joo, siinä on se. Niin, oliko se päivä? Se on se jo. Snadi breikki. Omatoiminen pieni verhyttely. On se hauskaa, kun tuo perä onkin yhtäkkiä nostaessa vähän raskaampi. Järjetön kuorma. Tästä on hyvä vaklata kaikkia ohimeneviä pyöräilijöitä. Me tultiin tänne vaan vaklaamaan. Niin. Me vaklattiin. on. Kyllä. Mä luulin, että tämä oli se ukulele-kerho, josta oli aamulehdessä juttu. Otteko te niitä ukulele? Miksei kellaa ukulele? Eihän se ole vähän toistakymppää soppa paikalle. 12 kilsaa. Tämähän loppuu kohta. Tämä ei oo 200. Ajetaan toiseksi. Tuplana. Ja vastakkaisen suuntaan. Omaa toimea.
Ai että, siinä se on. Siinä se on. Taianomainen aika lailla puoliväli. puolivälikrouvi. Kesken kaljapullon maisemaksi. Joskus kun siihen aurinko paistaa ovelasti vielä, niin siihen tulee semmoset kultaiset värit. Joskus on osunut. Nyt on tämmöiset siniharmaat. Joo, se on yllättävänkin. Nyt täytyy sanoa, että yllättävänkin tommonen sinertävä. 66,5 näyttää tässä kohti, mutta kyllä se niin tarkkaan mätsää siihen aiempiin muistoihin, että sehän se täytyy olla. Kyllä. Kaikki pelaa, matka jatkuu. Ja alamäkikontenttia. No niin, on saatu äskettäin vähän Muroleen kanavatie alamäkikontenttia, niin tässä on vähän ylämäkikontenttia. Pitkää ja loivaa tällä hetkellä. Mulla näette suojalasien sisälle pääsee kärpäsiä. Semmosia pieniä itikoita lentää. Täytyy pitää tuuletus. No, alkaa näkyä huono. Joo. No ei lähinnä kutittaa. Näin käy matkateko ylämäkeen. Kärpäsiä laseissa. Täällähän on musaa. Se on hyvä. Se on 9. kerta. Onko se 10 kertaa Topukaja? Joo, ensi vuonna on 10 kerta sitten. 13 vuotta sitten mä ajoin eka. Joo. Ne välivuosia. Joo. 3 tuntia ja 28 minuuttia ja jotakin. Pääsimme tänne. Mennäänkö syömään? Mennään. Hyvä fiilis. Kyllä just niin kuin tuossa missä nyt oli, että kilsa huoltopisteelle, niin oli jotenkin semmonen olo, että mä en muista, onko mä koskaan tullut tänne edes näin virkeänä. Että on mennyt asiat oikein. Joo, niin kuin sä sanoit kerran, että tekee asiat oikeassa järjestyksessä, niin niinpä. asiat menee silloin oikein. Ottaa sapuskaa. Tehdään näin. Muistetaan täyttää pullotkin. Kiitos. Kiitoksia. Kyllä muuten vesi hyvä. Mehua vetänyt. Ja nämä kurkut. Katin niitäkin. Saa suolia. Joo. Vuosi. Mitä se muuta oli kello, kun nyt tuli? Nyt se on 0,50. Tässä on fiilistellyt tätä omaa oloa täällä Muroleen yöelämässä ja jotenkin tuntuu, että poikkeuksellista monen muuhun vuoteen verrattuna on nyt se, että on aivan hirveä täpinä päällä ja semmonen, että ei nyt jäädä seisomaan tähän, että matka jatkuu, että ruokaa suuhun ja hirveällä sykkeellä vaan eteenpäin. Eipä siinä, kyllä se on näköjään pysynyt jossain 120-130 tietämillä tuo pumppukin. Nyt tosiaan niin paljon, että se varmaan lisää vaan tätä levottomuutta. Otetaan tuolta velimiesmestari junan vetäjä kyytiin. Matka jatkuu. Matka jatkuu kohti maalia. Kovaa vauhtia. Tuleeko kello 1? Oliko tämä ennätys lyhyt Muroleen yöelämästä nauttiminen? No se on niin minuuttia 2 vailla. Hytykät pitää kyllä vauhtia. Lähdetään hittaamaan roadia. Kiitos Muroleen huoltopisteelle, jota isännöi Muroleen kylän Erkiin. Äkkiä liikkeelle, kun lasitkin huuruvat.
Moi, kiitoksia. Oli ehkä ennätyslyhyt soppatauko, pikainen pullojen täyttö, aika reipas syönti. Siellä oli hyttysekki syönnillä. Oikein reippala syönnillä haistavat hikiset pyöräilijät ja hiilidioksidi hengitysilmansa. Ja monen hyttysparvi kyllä yllätti, että vauhtia pisti meikäläisiin. Sitten on alamäkikontenttia. Tänäkin vuonna Pirkan klassikon reitillä on samat ylä- ja alamäet, jotka täällä on ollut varmaan joka kerta tällä reitillä. Täytyy toivoa, että kaikki korvaan lentäneet itikat osaa lentää sieltä myös ulos. Missä kaikki pyöräilijät? Kyllä nyt on tosi hiljasta. Tässä on melkein aina jotkut kuitenkin. Mä näin yhden selän tässä just kun mutka tultiin tuosta. Täällä vedetään siripiriä niin kuin jotain ruisleipää. Sokeri kyllä. Aika jauhosen makuinen. Hyi. Se suussa kutittelee kivasti sen pienen hetken mitä sitä. Mä oon päättänyt, että mä en täältä kuule kotiin vie yhtään pullollista mehua. Mä juon kaikkea. Vaan menneet ovat menneet, nyt se pullo tänne tuo. Kuihtuu metsän kasvitkin, jos eivät joskus juo. Aika hyvin sanottu, kuka niin laulaa. Jarkko Martikainen. Nostetaanpa vielä vaippaa vähän. Kyllähän tässä hyvänen aika aamu jo pian valkenee. No niin, no hyvänen aika. Tunti, vähän toista tuntia ehkä jäljellä tätä. Nyt ihan alkaa tulla 5 tuntia täyteen hetken kuluttua. Joo, hyvä. Ja siis mulla on kello pyörinyt koko ajan. No niin, siinä olisi vielä Eerolaa suoraan nousua. Eipä se oikeastaan muuta kuin polkaisee. Muistelin, että tämä oli jyrkempi. Vanha kunnon aavetie. Mitäs mietteitä mäestä? Mitäs mietteitä mäestä? Eihän se joku polkaisee vaan. Minä yllätyin, että katoin sitä ja tuumasin vaan ääneen, että olisiko ollut näin, että sehän on loivempi mitä muistinkaan. Siis, no, Se on vaan pitkä, mutta tässähän tulee toinen samanlainen alamäki. Jos väsyttää, niin tuo... Tiedätkö siihen niin mielentila vaikuttaa, mitä asiat tuntuu. Niinpä. Noniin. 130 kilometriä sanoo ainakin Sigma. Garmin sanoo 126. Mulla sanoo ihan tuosta 128. Okei, niin se on vähän epäsuhtaa. No mutta jos tämä Sigma mittaa 134 tonne jäähallin pihalle, niin sitten se on varmaan lähellä totuutta tällä kertaa. Ja kylmä fakta on se, että maali lähenee koko ajan. Yhden kerran elämässäni haluaisin Pirkan yöpyöräilyn läpäistä pyörän kantain maali juosten. Cyclocross henkeen. Huomenta. En tiedä. Ehkä hämmenty. Se nauraa vaan. Anteeksi postipaavo, jos säikyttelin. Mehän ollaan jo aika lähellä. Justiin autolla tästä ajettu. Kuhan vitsain. Menisi vaikka silmät kiinni. Sanoppa mihin pitää mennä. Sulla pitäisi olla fiksi pyörä ja silmät kiinni takapäin. Joo. Olisi vaikka sirkuspyörä.
Onpa ihana nälkä nyt just sopivasti. Tiedätkö niin sanoo, että jos pitäisi vitonen ajaa vielä, niin mä alkaisin kiukutella just nyt. Sä kiukuttelit, että sä söisit ja ajaa sitten vitosta. Niin. Siinä. Semmonen olo edelleen, mä voisin syödä sitä ihan lisää. Se on nyt 6 tuntia ja ehkä 10 minuuttia, sanotaan näin. Pyöreästi. Menikö retki hyvin? Oikein mainiosti, kiitos. Keli on ainakin Joo. mainio. Nyt oli niinku monilta osin puitteet niin kunnossa, että energiakin riitti jotenkin paljon enemmän mitä monena muuna vuotena. Hyvä. Tuosta pääsee sisälle tuosta nurkan takaa, löytyy pientä purtavaa. Mahtavaa. Napataan matkaan. On tässä semmonen joku oma ihana rauhansa sitten, kun tähän pääsee. Joskus ollut niin paljon enemmän työ ja tuskan takana, että on saattanut tässä kohti olla vähän isommatkin tuuletukset. Nyt kun se jotenkin kivasti kilsoja seurailen tuossa tietää, että näin mukavasti kuitenkin taittuu matka loppuun asti, niin ei siinä oikein muuta kuin kannattaa vaan tietoisesti nauttia siitä jokaisesta hetkestä. Se kuitenkin loppujen lopuksi se menee niin äkkiä ohi. Niin menee. Fiilis korkealla ja hitusen ehkä nyt kankkuset jumissa, mutta nehän aukeaa kun venyttelee ja pääsee oikaisemaan itsensä suoraksi. Nopeimmillaan ollaan justiin meitä 6 tuntia vedetty, niin me tänään sitten vedetty 6 tuntia ja 11 minuuttia. Joo, ei missään nimessä huono aika. Sitä on Se on ihan mahtavaa. toisinaan viipyilty taas paljonkin pitempään. Tietysti jokainen aika on hyvä aika. On kyllä. Maalissa on hyvä ollut. Kyllä. Hyvä ystäväni, nyt on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet kahtonut tämän videon. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi, ja me tapaamme taas takkuun varmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana.